No mitä tuppikulli? Ootko kuullut sen Junnu Vainion pornolaulu se? Hyi hyi, te karjut tuppikullit, en teitä naida halua. Istupa. Te tyhmät talikyrpäjulli. No. Istuppa nyt, Sirpa. Ihan rauhallisesti. Noniin. No onko joku herkkähippiäinen taas valittanut huonosta terveydenhuollosta? Huomasitko mä sanoin hippiäinen, se on lintu. Titityy. Mä sanon nyt viimeisen kerran, että sen menon on muututtava siellä terveyskeskuksessa. Sanoppa sen vielä viimeisen kerran. Että sen menon on muututtava siellä terveyskeskuksessa. Potilaita pitää kohdella ihmisarvoisesti, ne on ihmisiä. No niin, kuka nyt on taas vinkunut ja valittanut? No, Parmas ainakin nyt, mutta Auni ei ole ainoa. Harmas jumalauta! Sillä oli pillussa joku ihan pieni häikkä, niin heti tulee vinkumaan lääkkeitä. Olis pessy sen. Kyllä se varmaan on pessy sitä ja tulee pesemään, mutta sulla on vaitiolovelvollisuus. Et sä voi puhua ihmisten asioista. Tulee taas niin ikävä sinne patologian laitokselle. Siellä on niin rauhallista. Kukaan ei valittanut. Monesti aamulla ekana, niin mä vaan olin siinä sen kropan vierellä. Ihan hiljaa. Ja ihastelin sitä ruostumattomasta teräksestä valmistettua lavettia, jossa ne levolliset ja rauhalliset potilaat, niin ne vaan niin kuin on näin. Olla köllöttelee. Kuolleita. Niin siinä join sitten kahvit, sampukaa, vähän makkaravoileipää. Heikolla. Se jatkuu! Ota Työnnä piparit. perseeseen nyt ne piparit siitä. Sitten otin skapellin ja täydellinen viilto. Ja hiljaa hyräille maksa sieltä näin pois. Ja kukaan ei valita eikä vittuile. Täällä vaan huuetaan. Hei, sitten toi kielenkäytön on muututtava. Et sä voi puhua ihmisille, että ne on neekereitä ja hinttejä. Olen minä aukonut lesboja ja hinttejä. Ne on kaikki ihan samanlaisia ihmisiä. Samanlaiset aivot, samanlainen sydän, ei mitään eroa. Ja täällä vaan mulle huudetaan. Kyllä se Sirkka Jokkeri on ainoa, joka mua ymmärtää. Älä lääpi, Tina Nappi!